suorittaa ajokokeen automaattivaihteisella autolla, niin ei saa ajaa kuin pelkästään sitten sitä automaattivaihteista autoa. Ja sitten jos miettii sitten sitä, että mä haluaisin nyt alkuun ajaakin vaikka automaatilla ja ehkä tulevaisuudessa sitten kumminkin sitten sillä manuaalilla myöskin, niin on mahdollista niinkin, että ajaa ekaksi sillä automaattivaihteisella autolla, suorittaa ajokokeen sillä, ajelee hetken aikaa liikenteessä ja myöhemmässä vaiheessa niin ottaa vaikka yhteyttä autokouluun ja suorittaa sitten manuaalivaihteisella autolla ajokoe, jolloin pystyykin sitten ajamaan kummalla tahansa, manuaalivaihteisella sekä automaattisella.